Harri Mannonen, olen toki valmentajakouluttajana toiminut muussakin, mutta että korisvalmentaja me itse olen, että se nyt niin kuin rajaa nämä esimerkit aika lailla koripalloa. Me viitti käydä sommittelee tyhmiä esimerkkejä muista lajeista, mitkä joku tietää tämän paikalla oli just paremmin. Sen takia nämä esimerkit on lähinnä koripallosta. Me tässä aluksi vähän niin kuin, että pannaan se otsikko esiin toi. Tämä niin kuin kompleksinen systeemiajattelu, niin vähän sitä, että mikä se voisi olla ja mitä se niin kuin voisi tuon urheiluvalmennuksen kannalta niin kuin tarkoittaa. Tämä ensimmäinen pätkä tässä on niin kuin tällainen yleisesti tuosta teoriasta. Siinä on jotain niin muutakin lajeja mainittu kuin koripallo. Ja sitten niin siellä loppuvaiheessa niin se on tarkoitus, että me jotain niin kuin esimerkkejä ja sitten, että mitä se tarkoittaa niin kuin käytännön valmennuksen kannalta, niin sitten esitän ne esimerkit on niin koripalloesimerkkejä. Ja tämä idea on se, että miten systeemiajattelu saattaa muuttaa käytännön valmennusta. Se idea on jollain tavalla niin kuin ajatella ajattelua, siis sitä, että mihin nämä jotkut perustuu nämä asiat. Ja että jos sitä ajattelee toisella tavalla, niin muuttaako se mahdollisesti käytännön valmennusta. Ja tämä koko ajan koitan välttää sitä, että mentäisiin tavallaan näitä käsitteitä on sinänsä siis helppo pyöritellä. Ja sitten ne voi sen jälkeen tarkoittaa tavallaan melkein mitä tahansa. Mutta se pointti on se, että jos se ajattelukulma vähän sen muuttuu, niin se voi muuttaa sitä käytännön toimintaa pidemmän päälle paljonkin. Mulla on jotain näitä pitänyt tästä suunnilleen samasta aiheesta, että älkää hirveästi innostuko, että käykö tekee muutoksia. Se täytyy ensin miettiä, että mitä se oikeasti siis tarkoittaa. Et sit pidemmän päälle voi tulla isokin muutoksia, mutta hirveästi ei se, että heti kannata käydä tekemään mitään. Ja sitten se, että jos joku ajattelee, että itsellä ei ole mitään tällaisia tausta-ajatuksia, tämä mennään terveellä järjellä ja näin, niin tämä on nyt, mikä ei pidä paikkaansa. Että kaikilla on siis jotkut taustaoletukset siitä, että minkälainen ilmiö se oma laji on ja minkälainen ilmiö on siinä kilpaileminen. Kaikilla on joku tausta-ajatus. Se, että tiedostaako sen itse ja pystyykö se erittelemään, niin se on toinen asia. Ja se on toi Aniko sanoi, että ilman paradigmaa hyvää tai huonoa emme pysty toimimaan. Siis heti jos menee pitää harjoituksia, niin heti se ensimmäinen asia, mitä siellä tehdään, se perustuu siis johonkin tausta-ajatukseen. Siihen, että miten se mahdollisesti edistää sitä sen urheilijoiden tai joukkueen toimintaa. Se on siis olemassa, vaikka ei sitä itse tietäisi, vaikka että tämä on pelkkää tervettä järkeä, että näin tässä mennään maalais- tai kaupunkilaisjärjellä. Tämä on se ensimmäinen pointti, ja tämä on ehkä tärkeämpi. Valitettavasti tulee heti tässä alussa, että tämä on ehkä tärkeämpi kuin mikään näistä, mitä tulee tämän jälkeen. Se, että sen ajattelu kannattaa. Että jos ei pysty siis tekemään sitä, jos ajattelee, että tässä toimitaan ilman mitään taustaoletuksia, niin se ei pidä paikkaansa. Että silloin on hyvä ajatella, että mitä ne on. Ja siis tehdä tietoisiksi, koska muuten sitä on vaikea kehittää sitä ajattelua, jos ei tiedä siis tavallaan, että mihin oletuksiin ne perustuu. Eli toi ajattelu, miksi ajattelen niin kuin ajattelen, mihin taustaoletuksiin ajattelun perustuu, miten voisin ajatella paremmin. Ja tää on ihan tästä on ihan mainio, tämä nimenomaan tästä ajattelusta on tullut ihan mainio suomenkielistä kirjallisuutta, nämä Esa Saarisen kolme uusinta kirjaa. Hymy sinusta. Muista pitää niiden nimi, mä olen lukenut se eka ja kolmannen, se toinen on vielä lukematta. Mutta siis siinä käsitellään siis tätä, jos kestää Esa Saarisen melko sietämättömän kirjallisen tyylin, niin ne
kannattaa, koska niissä mennään siis tähän, että miten sitä voidaan niin kuin lähestyä, siis miten omaa ajattelua voi siis niin kuin ajatella ja mahdollisesti sitten oppia ajattelemaan niin kuin paremmin, siis kehittää sitä. Ja vasta sen jälkeen tulee niin kuin mahdollisesti niin kuin muutoksia tähän varsinaiseen valmentamiseen, koska ne niin kuin perustuu tiettyihin taustaoletuksiin. Jos ne taustaoletukset vähän muuttuu, niin se voi silloin muuttua paljonkin se käytännön valmennus. Tässä on nyt muutamia, mitkä tässä on niin kuin oleellisia tässä hommassa, mitkä tulee, niin kuin, mitkä vähän jaottelee valmentajia, että miten ne niin kuin menee. Toihan nyt on vanha filosofian ehkä kaikkein vanhin niin kuin, ei olisi vastakohtia, vaan niissä on siis sen takia tuommoinen häkkyrä tuossa, että se tarkoittaa niin kuin komplementaarista paria, siis ne ei ole vastakohtia, vaan asioita, jotka siis täydentää toisiaan. Et ne on niin kuin janojen niin kuin toisissa päässä, mutta siis niin kuin asiat on enemmän niin kuin jostain siitä väliltä ja ne täydentää toisiaan. Eli rationalismi ja empirismi, rationalismi, jos ihminen niin kuin omalla ajattelullaan siis ratkoo ongelmia ja empiristi enemmän katsoo todellisuudesta, mitä tapahtuu. Siis rationalistinen valmentaja on se, joka keksii siis itse, mitä niiden pelaajien pitäisi tehdä, tai urheilijoiden. Ja empiristi katsoo, että mitä nyt jo tehdään, ja siihen perustaa sen valmennuksen. Ja näissä on, ei nämä ole jyrkkiä. Ja totta kai siis jokainen tekee kumpaakin osittain, mutta siinä voi olla painotuksia. Siis se, joka on kova keksimään itse, jotka sitten ei välttämättä toimi käytännössä. Tai sitten joka poimii kaikki vaan siitä, mitä nyt jo tehdään, jolloin se on sidottu siihen nykyiseen todellisuuteen, siis siihen, mitä nyt tehdään. Sitten toi toinen, niin reduktionismi ja holismi. Siis reduktionismi tarkoittaa hyvin yksinkertaisesti sitä, että se kokonaisuus on osien summa. Että urheilija on yhtä hyvä kuin sen ominaisuuksien summa. Eli että miten nopea, vahva, liikkuva, mitä ikinä siinä lajissa tarvitaan, niiden summa. Tai joukkue on yhtä hyvä kuin mitä sen pelaajien taitojen summa on. Eli kun on mahdollisimman hyviä pelaajia, tulee mahdollisimman hyvä joukkue. Tämä on tämä reduktionistinen ajatus, siis se tarkoittaa sitä, että ne voidaan palauttaa, kokonaisuus voidaan palauttaa niihin osiin. Eli joukkue voidaan palauttaa niihin pelaajiin, urheilija voidaan palauttaa ominaisuuksiin. Holismi on sitten ikään kuin kokonaisvaltainen tapa lähestyä asiaa, että ihminen ei ole osiensa summa, joukkue ei ole niiden pelaajiensa summa, vaan että siellä on vuorovaikutusta, joka sitten tekee siitä kokonaisuudesta toisenlaisen. Ja tämäkin on, että kyllä kaikki varmasti on, on osittain kumpaakin, mutta se, että mille janalle tuossa siis asettuu, että onko kuinka lähellä sitä, että nyt kun saadaan vähän lisää voimaa, niin alkaa hyppyheitto kulkea. Vai onko sitten vähän enemmän holistinen, että vähän epäileen suhtautuu, että olisiko se kuitenkaan siitä, vai pitäisikö jollain toisella tavalla harjoitella kuin jalkakyykyllä hyppyheittoa. Tämä ei ole edes kauhean liioiteltu esimerkki, vaan suurin piirtein todellisesti individualismi ja kollektivismi tarkoittaa siis hyvin yksinkertaisesti sitä, että se individualismi tarkoittaa, että uskotaan siihen, että tavallaan se on sama asia toisella tavalla sanottuna, siis se tarkoittaa sitä, että uskotaan, että joukkueella ei ole ominaisuuksia, joita niillä yksilöillä ei ole. Eli että se joukkue on yhtä kuin ne pelaajien summa. Taas kollektivismin idea on se, että sillä joukkueella on erilaisia ominaisuuksia kuin niillä yksilöillä. Joukkueeseen ilmestyy siis sellaisia siinä vuorovaikutuksessa ilmestyy siis asioita, joita ei voi aavistaa sen perusteella, minkälaisia ne pelaajat on. Et jos kovin vankasti uskoo siihen individualismiin, niin lähtee siis siitä, että kasataan siis parhaat yksilöinä parhaat pelaajat, laitetaan ne pelaamaan yhdessä. Se kollektivistisesti lähestyvä enemmän ajattelee niin, että koitetaan saada sellainen joukkue, joka pystyy
keskinäiseen vuorovaikutukseen ja toimimaan niin kuin kollektiivina mahdollisimman hyvin. Nämä ei sinänsä ratkaise siis mitään. Nämä ei auta siis niin kuin sinänsä vielä valmentamaan paremmin. Nämä on vaan niin kuin ajattelun välineitä. Et jos huomaa olevansa esimerkiksi niin kuin kovin vankasti sillä kannalla, että tällä individualistisella kannalla, että katsotaan vain parhaat pelaajat, niin sitten voi olla, että sitä kannattaa ajatella niin, että se ei ehkä ole se niin kuin lopullinen vastaus tähän, vaan täytyisi miettiä myöskin sitä sen kollektiivin toimintaa. Ja se väite on siis se, että tuo kollektivismin väite on se, että ryhmällä on siis ominaisuuksia, joita ei voida niin kuin, johtaa siihen niiden yksilöiden ominaisuuteen. Että se on siis oma olionsa, siis tämä ryhmä. Ja tästä aina siis tästä syntyy aina kiista, koska se osa ihmisiä on siis vankasti sitä mieltä, että näin ei ole. Että siis että ihmisistä niin kuin yksilö on yksilö ja arvokas sinänsä ja että sitä ei voida että ei voida tavallaan toimia niin kuin sen kollektiivisen joukon niin kuin ehdoilla. Toisaalta on niin, että on käytännön esimerkki, että jos lähtee tänne empirismiin, niin on kyllä niin, että joukkueiden toimintaa ei voi siis niin kuin todellisuudessa siis niin kuin, aavistaa tai tietää etukäteen niiden yksilöiden perusteella. Että se ei vaan siis tapahdu niin. Ja on siis tietysti joukkuepeleissä on siis asioita, joita ei voi tehdä siis edes yksin. Siis syöttäminen tyypillisesti. Niin sitä ei voi tehdä yksin, se siis edellyttää jo niin kuin käsitteenä siis kaksi ihmistä, jolloin se niin kuin syöttäminen ei voi olla edes niin kuin yksilötaito sillä tavalla, vaan se täytyy olla pakosti niin kuin vuorovaikutusta. Ja tämä järjestelmähomma, tämä on mun mielestä siis se avain koko tähän hommaan. Mä sanon siis sen verran itsestäni, että tuon lisäksi mitä äkin sanoin, niin me hämärässä nuoruudessani niin 80-90-luvulla niin opiskelin Helsingin yliopistossa kaikenlaisia aineita, yleistä kirjallisuustiedettä ja englannin kielen kääntämistä, tulkintaa ja kasvatustiedettä ja teoreettista filosofiaa ja mikäs vielä, vähän myöhemmin psykologia. Että mulla on erittäin hyvät edellytykset tähän Dunning-Kruger-syndroomaan, eli siihen, että luulee tietävänsä, kun on vähän jotain lukenut, niin sitten luulee tietävänsä hyvin monelta eri alalta. Tulee tämä ylimieli. Mulla on siihen erittäin monelta alalta. Mutta tämä ei ole se pointti. Pointti on se, että nämä oli siis humanistisia aineita kaikki, siis suurin piirtein. Ja se pointti on se, että myöhemmin 2010-luvulla opiskelin tuossa Worcesterin yliopistossa Englannissa, se oli yhteistyössä Liettuan urheiluyliopiston kanssa. Joka tapauksessa opiskelin koripallovalmennusta niin kuin tämän maisteriohjelmassa sitten. Ja se oli niin kuin luonnontieteellinen ohjelma, jossa on niin kuin toisenlainen lähestymistapa. Ja mun mielestä ne ei niin kuin kumpikaan siis tavallaan selitä sitä, että miksi siis niin kuin, että tapahtuu siis tietyllä tavalla, tai miten sitä voidaan parhaiten selittää, mitä ottelussa siis tapahtuu. Koska kaiken aikaa tämän kaiken opiskelun päällimmäinen tavoite oli siis kehittyä koripallovalmentajan, eikä suinkaan siis opetella mitään kirjallisuustiedettä tai muuta turhanpäiväistä hommaa, vaan miettiä, että miten sitä voidaan soveltaa koripalloa yllättävän monella tavalla. Niin, se ei niin kuin löydy siis siitä. Se enemmän sitten alkoi vasta hahmottua tämä, niin kuin, missä mun mielestä on niin kuin lupaavin, että miten ne voidaan selittää, mitä urheilussa tapahtuu, siis systeemiajattelun kautta, jolloin täytyy ajatella sitä urheilijaa tai joukkuetta niin kuin järjestelmänä, joka sitten kilpailee toisia järjestelmiä vastaan. Ja tästä se on, tältä näkökannalta sitä on niin kuin
parhaat selitykset niin kuin toistaiseksi, mitä me tiedän, niin on niin kuin olemassa näihin, että mitä kannattaa, tai mistä jokin asia johtuu ja että miten siihen voidaan vaikuttaa valmentamalla. Koska tämä on taas se pointti, että nämä ei ole tarkoitettu mikään niin kuin teoriaksi sinänsä, vaan siihen, että voidaan paremmin valmentaa tai tehokkaammin. Että voitetaan siis toisin sanoen hyvin yksinkertaisesti. Ja jotta tätä voidaan ajatella, niin täytyy tietää, että mikä on järjestelmä. Ja tuossa ne nyt on ne, niin kuin siellä on siellä lopussa, lähetät se näin, joo. Eli se, kun tulee se materiaali Agility, niin siellä on se lähdeluettelo, se on suhteellisen pitkä. Ja sieltä siis löytyy näihin minä en ole niitä tuohon nyt merkinnyt valitettavasti. Mutta siis siellä on kyllä, että mistä nämä on siis otettu, siis tämä järjestelmän määritelmä esimerkiksi. Et no nyt kun näin otetaan, se koostuu osista vuorovaikutus suhteellisen pysyvä, tunnistettavissa olevat rajat erottavat sen ympäristöstä. No, tässä on nyt vaikka Agi Karjalainen järjestelmä on tässä eturivissä. Koostuu osista, jotka ovat vuorovaikutuksessa keskenään, kyllä. Suhteellisen pysyvä, kyllä. Tunnistettavissa olevat rajat erottavat sen ympäristöstä. Okei, että ihminen siis täyttää tämän järjestelmän tunnusmerkit. Ihmiset voidaan niin kuin ajatella järjestelmää. Samoin voidaan ajatella joukkuetta. Se, että jos mietit koostuu osista, jotka ovat vuorovaikutuksessa keskenään, eli pelaajista tai muista urheilijoista, suhteellisen pysyvä. No joo, jos ei tule pelaajakauppoi hirveästi, niin suhteellisen pysyvä. Tunnistettavissa olevat rajat erottavat sen ympäristöstä. No se vaikka niin, että niillä on ne samat sponsorit pelipaidossa. Että se siis erottuu se joukkue siis muista joukkueista. Eli silloin joukkue on niin kuin järjestelmä. Tämä ei ole nyt millään tavalla mun keksimä. Siis tämä on hyvin yleinen tapa siis käsitellä tätä niin tässä nykyisessä tutkimuskirjallisuudessa. Siis tähän joukkueiden urheilijoiden tarkastelun järjestelmänä. Se, että mitä me olen koettanut tehdä, niin on se, että mitä se tarkoittaa niin käytännön valmennuksen kannalta koripallossa. Tämä on niin kuin se mun mahdollinen kontribuutio tähän hommaan, jos sitä on. Katsotaan onko. Sitten siis erilaisia järjestelmiä. Kompleksinen, noin niin kuin suomennettuna, se on suurin piirtein sama kuin monimutkainen, siis kompleksinen sanana on suunnilleen sama kuin monimutkainen. Kompleksinen järjestelmä ei ole monimutkainen järjestelmä, se on eri asia. Ja tässä voi niin kuin nyt, että nämä voi olla huonoja suomennuksia, siis näin. Mutta siis mun mielestä se siis monimutkainen järjestelmä johtaa siis harhaan. Sen takia mä puhun sitten kompleksinen järjestelmä, koska se erottaa sen siitä. Ja se kohta tulee ne, että miksi se kompleksinen järjestelmä on eri asia kuin monimutkainen järjestelmä. Niin kuin selkeästi eri asia. Tämä on monimutkainen järjestelmä. Se on siis hallittavissa oleva. Ja se toimii niin kuin siinä on eri osia ja se on niin kuin monimutkainen, siellä on paljon osia, mutta sen toiminta on ennakoitava. Se pystytään siis, niin kuin, että jos siellä joku osa menee rikki, niin se pystytään vaihtamaan ja se toimii täsmälleen samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Toi on siis toi Sunila sellutehdas Kotkan Karhulasta. Ei sieltä enää tule savuun, kun se lyötiin luukut kiinni. Nyt sinne tulee joku. En muista mikä sinne tulee, mutta ei se ole enää sellutehdas. Anyway, niin siellä oli myös ihmisiä siis. Se voi olla siis myös ihmisiä, mutta niiden ihmisten niin kuin työnkuva on siis silleen niin kuin määritelty. Että se ei siis, siellä ei häröillä. Että se tehdään siis tietty homma, jotta se pysyy niin kuin se monimutkainen järjestelmä pysyy ennakoitavalla tavalla siis niin kuin toiminnassa. Siis se, että jos Jallu lähti eläkkeelle ja toi Kalle tuli tilalle, niin sieltä tuli täsmälleen samanlaista sellua sen jälkeen. Tämä on se pointti, että se pystytään vaihtamaan siis niitä osia, vaikka se olisi ihminenkin. Voi ajatella, että tällainen pikaruokaravintola on monimutkainen järjestelmä, jossa siis on niin kuin tarkasti määritellyt tehtävät, jotka kaikkien täytyy täyttää. Ja sieltä pitäisi tulla siis niin kuin tasalaatuista kasvishampurilaista pitäisi tulla, vaikka siellä riippumatta siitä, että kuka on töissä. Tämä on niin kuin se monimutkainen järjestelmä. Okei, sitten tulee
toi kompleksinen järjestelmä. Kuka on kuvassa? Kaijo. Mitä? Kuka? Kaijomaa. Kajosmaa. Kaiosmaa. Aika lähellä. Kyllä sit tulee pinnat. Tää taitaa olla, olisiko tää, me luulen, että tää on 72 Sapparos. Marjatta Kajosmaa. Tää on vaan siis esimerkki, että se voisi olla siis kuka tahansa ihminen. Mutta se on siis, se on myös kompleksinen järjestelmä. Mutta se ero on siis siinä, että tuohon monimutkaiseen järjestelmään, että sitä toimintaa ei voi ennakoida. Sitä ei voi siis säätää toimimaan niin kuin tietyllä tavalla. Et jos joku menee, siis osia ei voi korvata ilman, että se järjestelmän kokonaistoiminta muuttuu. Jokainen ihminen on tältä kannalta katsottuna siis kompleksinen järjestelmä. Tämä on Pelikarhujen koripallon SM-sarjan joukkue vuodet 1973. Se on esimerkki toisenlaista kompleksista järjestelmästä, missä on siis kollektiivista, joka toimii myös arvaamattomalla tavalla. Siinä on eri osia ja ne on niin kuin arvaamattomassa tai vuorovaikutuksessa keskenään tavalla, jota ei voi ennalta tietää. Ja se voisi olla myöskin siis tietysti mikä joukkue tahansa. Ei se nyt siitä, mutta se nyt oli vain esimerkki. Tuossa on niitä, mitkä sitten on kompleksisen järjestelmän ehtoja. Siis tietysti on järjestelmä. Osien välinen vuorovaikutus on siinä ennakoimatonta. Ja tämä on oleellinen, siis tämä järjestelmä on itse organisoituva. Siis se hiihtäjä voi hiihtää ilman, että joku on sille siis sanomassa, että oikea, vasen, nyt kovempaa. Se voi siis toimia siis itse organisoituvasti. Sama joukkue voi toimia siis niin kuin ilman valmentajaa. Se voi siis itse organisoitua, siis että ne saa jotain peliä siis aikaiseksi niin kuin keskenään ilman ulkopuolista ohjausta. Järjestelmä kuuluu järjestelmien hierarkiaan. Kausaliteetti toimii sekä alhaalta ylös että ylhäältä alas. Tarkoittaa tuon joukkueen kohdalla esimerkiksi sitä, että järjestelmä kuuluu järjestelmien hierarkiaan, eli joukkue kuuluu esimerkiksi seuraan. Tai se voi kuulua vaikka koripallon SM-sarjaan, mikä on sitten taas eri järjestelmä. Ne pelaajat kuuluu kaikki erilaisiin järjestelmiin joukkueen lisäksi, yleensä vaikka perheeseen, koululuokkaa, työpaikkaa. On niin kuin se sama ihminen on useammassa niin kuin järjestelmässä osana. Ja ne vaikuttaa niin kuin ylhäältä alas ja alhaalta ylös, eli se pelaaja vaikuttaa siihen joukkueen toimintaan, joukkue vaikuttaa pelaajan toimintaan. Ja se toimii niin kuin molempiin suuntiin. Ja sitten lisäksi on tämä itseorganisoituvuus. Että tästä tulee se tällainen jonkunmoinen niin kuin arvaamattomuus tähän koko homma. Ja tämä koskee myös näitä niin kuin yksilöurheilijoita vaan niin kuin toisella tavalla tai pykälää matalamman siinä hierarkiassa. No nyt tulee se varsinainen väite. Tämä liittyy tähän reduktionistiseen paradigmaan, eli tähän reduktionistiseen valmennustapaan. Joka nyt sitten on se, ja tämäkään ei ole nyt pelkästään mun keksimä juttu, vaan että tämä nyt on yleisesti pidetään, että tämä on niin kuin tämä valmennuksen perinteinen tapa siis nähdä se. Että sekä ne yksilöurheilijat että joukkueet on siis niin kuin järjestelmiä, joita joku, yleensä valmentaja, ohjaa niin kuin ikään kuin ylhäältä alaspäin. Siis että meillä on punakone, jota
Tihonov johtaa ja määrittää, että miten se menee. Tai että valmentaja aikalisällä piirtää jonkun kuvion ja sitten ne pelaajat niin kuin toteuttaa sen. Ja tämä on totta kai, tämä on kärjistys. Tämä on kärjistys, mutta se, että onko tällainen ajattelutapa taustalla, niin se on ainakin ollut. Se on ehkä väistymässä, mutta että se on ehkä vielä, siitä on jotain jäljellä. Ja tämä, että me ollaan tuohon, että uskotaan, että se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi totta, vaan se kuvaa siis tätä paradigmaa, tätä ajattelutapaa. Eli se, että urheilijatoiminta voidaan kehittää tehokkaasti ominaisuus kerrallaan. Että on siis erillään voimaharjoittelua, nopeusharjoittelua, kestävyysharjoittelua, lajitekniikkaharjoittelua. Että ne on erillään ja sitten kun ne laitetaan yhteen, niin siitä syntyy sitten se suoritus, lajisuoritus. Tai joukkueessa, että ne voi harjoitella vaikka tuolla yksin kellarissa heittämään palloa koriin ja sitten syöttämään seinää vasten ja sitten ne laitetaan yhteen ja syntyy koripallojoukkue. Tämä on siis tämän niin kuin kärjistettynä, tämä, että mikä tämän niin kuin paradigman tämä tausta-ajatus on, mihin se siis niin kuin perustuu. Ja tämä toimii siis johonkin pisteeseen asti. Ja sitten se varsinainen kysymys on se, että onko se paras mahdollinen tapa. Koska ei tässä ole siis niin kuin se, että tässä ei haeta sitä, että toimiiko joku, vaan sitä, että toimiiko joku niin kuin optimaalisesti. Että onko se paras mahdollinen tapa vai ei. Tämä on niin kuin varsinainen kysymys. Joskus me pidin yhtä korishommaa ja sitten siinä oli sellainen, sitten mulla oli jotain kysymyksiä sitten ja mitä piti sitten kotona niin kuin miettiä näiden koulutuskertojen värissä. Sitten oli kerran, että mikä laji parhaiten, ei vaan että jotenkin vaan parhaiten kehittää niin kuin koripalloa, siis muu laji, siis ikään kuin oheislaji. Ja yksi vastaus oli, että golf. Että okei, golf. Se ei vaikuta ihan suoraan siirtymään. Mutta sitten se selitys oli siis se joku, että okei, että se parantaa niin kuin keskittymiskykyä. Että kun joutuu keskittymään jokaisen lyöntiin ja näin. Että okei, se voi olla näin. Tämä on mahdollinen ajatus. Mutta se tuskin on niin kuin tehokkain kuitenkaan se. Että tässä on kysymys siitä, että onko tämä paras mahdollinen tapa niin kuin ajatella tätä asiaa vai ei. Että se ei ehkä ole. Golf ei ehkä ole paras mahdollinen oheislaji koripallo. No niin, nyt väitetään. Tämä on niin kuin, tässä ensimmäisessä virkkeessä on se niin kuin se perusidea, että täytyisi niin kuin, koska ne urheilijat ja joukkueet on siis kiistatta niin kuin kompleksisia järjestelmiä. Tätä ei sillä tavalla voi siis kiistää. Että tämä on nyt niin kauan kuin uskoo tähän ylipäätään tähän koko järjestelmäajatteluun, tämä on melko kiistaton. Mutta sitten se väite on siis se, että sitä ei kannata, koska näin on, niin sitä ei kannata lähestyä siis niin kuin reduktionistisesti. Eli sitä ei kannata niin kuin, pelikarhujen koripallojoukkuetta ei kannata valmentaa niin kuin Sunilan sellutehdasta vaihtamaan niin kuin, siis osa kerrallaan, vaan lähestyä sitä niin kuin kokonaisuutena, siis se vuorovaikutuksen kannalta. Ja sitten silti reduktionistiset taustaoletukset hallitsevat valmennusajattelua osin huomaamattomasti. Ja tässä tullaan tähän ajatteluun, että eihän näin nyt välttämättä ole, siis jokaisen kohdalla. Mutta että jos ajattelee omaa ajattelua, niin että onko näin mahdollisesti ja onko se hyvä asia vai voiko ajatella paremmin tai sen valmentamisen kannalta tehokkaammin. Ja toi kohta 3
urheilulajien erilaista kompleksisuutta ei huomioida optimaalisesti. Lajit on keskenään siis hyvin erilaisia sen suhteen, että minkälaisessa vuorovaikutuksessa niissä ollaan, keskenään ja minkälaisessa vuorovaikutuksessa niissä ollaan sen vastustajan kanssa, koska vastustaja niissä aina on. Muuten ei ole urheilua. Onko tuossa seuraavaa? Eikä katsotaan toi väliä. Tuossa on siis se yksi esimerkki siitä, että miten ne Tuossa on yksi esimerkki, miten niitä voi jaotella tuon kompleksisuuden suhteen. Ja siis se idea on se, että tossa se on niinku kaikkein kompleksisin. Siinä on siis eniten niinku vuorovaikutus sekä siis sen oman joukkueen kanssa että sit vastustajan kanssa. Ja tavallaan sit kun siirrytään tänne näin, niin täällä sitä on kaikkein vähiten siis suoraa vuorovaikutusta vastustajan kanssa. Ja sit muodostuu sit toi tommonen nelikenttä, jossa sit on vähän niinku sit on rajatapauksia, jotka mä olen jättänyt tästä pois, ettei tule kiusallisia kysymyksiä. Mutta kysytään nyt kiusallisia kysymyksiä, että missä on 4 kertaa 100 metrin juoksuviesti, niin mihin se noista sijoittuu? Anybody? No sitä on vähän vaikea sijoittaa. Se on siis yksi pointti on siis se, että tästä tulee siis se sama, mikä oli se, mikä se on englanniksi, siis se semmoinen häkkyrä, että tässä ei ole kysymys siis, että nämä olisi vastakohtia toisilleen, vaan tässä on kysymys siis se janan niin kuin eri päistä. Että se 4 kertaa 100 metrin juoksu, se on jossain, että sehän on vähän niin kuin, siinä on vähän niin kuin vuorovaikutusta sekä oma joukkuetoverin kanssa että vastustajan kanssa. Ja siellä on muitakin siis, missä se on vähän nyt niin kuin siinä ja tässä, että missä olla, mutta ei niitä tarvitse noihin sijoittaakaan, vaan se pointti on se, että siinä on erilaisia tapoja siis. Että sitten se, että ton pitäisi siis näkyä siis jollain tavalla sit siinä harjoittelussa. Että kun ollaan tuolla noin, niin sit pitäisi harjoitella silleen, että se pääpaino on siis siinä vuorovaikutuksessa. Että se ei ole siis silloin, että sitä on hyvin vaikea irrottaa siis siitä kontekstista, siitä yhteydestä. Koska se muuttuu siis sen mukaan, että sen vastustajan mukaan se oma toiminta. Sen sijaan tuolla noin, noi liikesarjat tuossa karates, niin eihän siihen siis tarvinnut siis vastustajaa, että sehän on niinku koreografia tai pituushyppy, että ei siinä tarvi olla siis huolissaan, että joku just kun on hypännyt, niin se vastustaja tulee sieltä ja taklaa itsensä siinä ilmassa hyppääjän. Että siinähän ollaan hyvin erillään niistä vastustajista, ainakin useimmiten. Ja se tämän pitäisi jollain tavalla näkyä siinä, että miten sitä koko hommaa siis. Tuossa on muutama kysymyksiä, mitä tuohon. Ja siis ennen kaikkea toi, että miten 2 edellisen kysymyksen vastaus pitäisi näkyä lajiharjoittelussa. Ja tää mun väite on siis se, että ainakaan, ja siis me väitän nyt lähinnä täältä näiden invaasiopelien kannalta. Näin tietysti tällaisten koripallo ja jalkapallo. Koripallo täällä oli paljon. Tästä oli jäbää ja lätkää ja jääpalloa. Ei ollut, kuka oli jääpallovalmentaja? Täällä oli paljon invaasiopeliä, siis näitä, missä ollaan samalla kentällä, missä siis kaikki tapahtuu vuorovaikutuksessa sen vastustajan kanssa. Se mun väite on siis se, että niissä on sanotaan, että pitää ainakin hyvin tarkkaan pystyä perustelemaan, että miksi se on irrotettu siitä yhteydestä se joku harjoite. Koska
suoritukset muuttuu siis myös niin kuin biomekaanisesti, paitsi että havainnon puolesta myös biomekaanisesti sen mukaan, että jos se vastustaja on siinä mukana tai ei. Että koripallon hyppyheitto on erilainen sillä, että jos siinä on vastustaja, kun silloin siinä ei ole. No silloin se kysymys on se, että miksi se pitäisi harjoitella ilman vastustajaa, että jos se muuttuu joka tapauksessa myös biomekaanisesti, silloin kun vastustaja on mukana. Tämä on se kysymys. Se vastaus ei välttämättä ole se, että ei sitä koskaan kannatakaan harjoitella. Se ei välttämättä ole vastaus. Se voi olla vastaus, mutta se ei välttämättä ole vastaus. Mutta se ajatus on siis se, että sitä pitäisi ajatella, että onko se niin. Tai kun tuolla kun on toi, että pitäisikö sen näkyä jotenkin tuolla noin, niin kun se on yksilö, niin pitäisikö sen näkyä siis silleen, että ne on sit oikeasti yksin myös siinä harjoittelussa. Tarkoitan sitä, että emme viitti sanoa, esimerkit on aina niin huonoa, mutta se, että pitäisikö se näkyä, että se on sit yksinäistä hommaa myös se harjoittelu. Totta kai se täytyy olla siis vastustaja, siis jos karate ottelee, niin jos ei siinä ole vastustaja, niin sit se on tuolla kategoriassa, mutta jos se on tossa noin, niin miten sen pitäisi näkyä. Tuossa tulee se, että mikä on sit kompleksista, missä se on siis se, tavallaan, että miten se vuorovaikutuksen määrä, mikä siihen vaikuttaa. Ja me laitoin nämä tähän nyt tarkoituksella, että me en nyt yrittänytkään suomennella näitä diversiteettiä tai tällaisia näin. Muista jos tässä meinaa tavallaan tässä keskustelussa jollain tavalla olla siis mukana. Noin muutamat perustermi on aika hyvä hallita, koska niille ei ole oikein sellaisia, mitkä täsmälleen saman asian sanois, niin ei ole oikein sellaisia niin sanotusti suomennoksia. Ja Suomeenhan toikin jo. No sit siitä tulee näitä osien määrä. Mitä enemmän on osia, niin sitä enemmän on kompleksisuutta. Et 5 vastaan 5 koripallo on kompleksisempaa kuin 3 vastaan 3 yhteen koriin hinkkaaminen, koska siinä on enemmän vuorovaikutus. Se on 45 vuorovaikutuspari on siinä 5 vastaan 5 ja 3 vastaan 3 on 15, kun laskee ne. No sit voidaan laskea, että onko sit jalkapallo kaikkein eniten kun siinä on 11, siitä tulee jo, en osaa niin pitkälle laskeekaan, paljon se on 22, monta vuorovaikutusparia siinä tulee. No silloin tulee sitten se kentän koko, että onko ne aidosti siis vuorovaikutus keskenään ne joku esimerkiksi vastustaja maalivahti ja toinen maalivahti, ne ei ehkä ole hirveästi vuorovaikutus keskenään. Silloin tulee siis toi kakkososa. Onko se vuorovaikutuksessa vai ei? Erilaista vuorovaikutusta. Että onko ne osat erilaisia? Miksi suurimmassa osassa invaasiopelejä on maalivahti? Jalkapallossa ne ei ollut silloin ihan alun perin, siinä ei ollut, vaan siinä sai erilaisesti. Sitten voi välillä vaihtaa, sitten voi kuka vaan mennä sinne maalille ja välillä saa kaikki ottaa käteen. Mutta miksi se on hyvä, että siinä on maalivahti? Tai mitä se tekee? No se vastaus on se, että se lisää siis se pelin kompleksisuutta, koska siellä on se yksi pelaaja, joka voi olla eri tavalla siis vuorovaikutus niiden muiden kanssa kuin ne muut. Se lisää siis sen sijaan, että pantaisiin pienet maalit ja sitten pitäisi sinne potkasta, mutta sen sijaan, että siellä on maalivahti, niin se lisää sitä siis niin kuin yllätyksellisyyttä ja arvaamattomuutta siinä pelissä. No toi neljäs osa, niin sekin on siis sinänsä ihan mielenkiintoinen. Toi aiempien kilpailutekojen vaikutus myöhempiin kilpailutekoihin. Tämä on tämmöisissä, missä ollaan suorassa vuorovaikutuksessa vastustajan kanssa. Tämän takiahan junioripelit on siis tylsiä, siis oikeasti, paitsi jos on oma lapsi pelaamassa tai on valmentamassa, niin siitä ei, mutta muuten ne on tylsiä. Koska siitä puuttuu toi noin, esimerkiksi sen takia, että siitä puuttuu toi. Ei, siis, se on sitä samaa, siis
Ja liioittelen ja kärjistän. Olen pahoillani. Mutta siis se on siis suunnilleen sitä ja samaa siis alusta loppuun. Se ei siis vaikuta siihen niin kuin tavallaan mitä pelin alussa. Sitten on vaikea siis muunnella sieltä niin kuin taktisesti sieltä alusta sinne loppuun. Kun taas sitten kun pelataan huipputason peliä, niin silloin pystytään niin kuin muuttelemaan sitä. Eli ne aikaisemmat teot siis vaikuttaa niihin myöhempiin, että mitä siinä myöhemmin tapahtuu. Silloin kun tekninen ja taktinen taito kasvaa. Siis se on, niin kuin, että jos on juniorikoripalloottelu, niin siellä voi juosta sen saman, kun on just onnistunut opettaa sen yhden setin. Se voi juosta vaikka 4 kertaa, se menee aina läpi, mutta ei se, koska se vastustaja ei opi sitä, se ei vaikuta siis siihen myöhempään. Sen sijaan niin kuin aikuisten, tai sanotaan huipputason pelin kiinnostavuus on siinä, että kun joku menee läpi, että mitä ne tekee seuraavalla kerralla sitä vastaan, siis miten se muuttaa sitä puolustusta, miten se hyökkäys muuttaa omaa toimintaa. Silloin siihen tulee lisää niin kuin sävyjä ja mielenkiintoa, jos tulee. Tämä on aina tämä on sen takia siis niinku sen takia siis kiinnostava kysymys, miksi me olen tähän laittanut, niin on siis se, että jotta urheilulla on siis katsojia, jotta sitä kukaan jaksaa tehdä, niin se täytyy olla siis sopivan kompleksista, siis sopivan vaikeaa ymmärtää. Sitä ei muuten kukaan jaksa siis vuodesta toiseen niin kuin paukuttaa. Että se täytyy olla siis jollain tavalla, niin kuin, että siinä on jotain mielenkiintoista. Tämä oli hauska. Muista mikä se on? Onko se Salamapallon satuttamat? Se kirja, missä kerrotaan se salamapallosta. Ja siinä oli siis se Tahko Pikkala, joka oli ehkä kauniisti sanottuna erikoisen oloinen kaveri, niin, mutta se oli ihan loistava, koska se alkoi jossain vaiheessa siis epäilee, että siinä ei ole siis siinä lajissa niin kuin riittävästi sellaista taktista niin kuin muunteluvaraa, että se olisi kiinnostava niin kuin pidemmän päälle. Se alkoi siis pelin keksiä itse siis epäillä sitä. Ja se on nimenomaan siis siitä, niin kuin, että onko siinä siis sellaista, että mikä siitä tekee niin kuin loppujen lopuksi niin kuin kiinnostavaa. Niin kuin pitkällä tähtäimellä. Silloinkin, kun niin kuin tavallaan osaa sitä, niin löytyykö sitten vielä siis sellaisia, että mitä, niin kuin, mikä vielä voi muuttua ja mitä voidaan vielä, niin kuin, mikä on vielä kiinnostavaa. Mutta sitä ei voi siis mitata. Sitä ei ole, niin kuin, että vaikka siellä oli nämä niin nämä on nämä on yhteismitattomia. Niitä ei voi siis, niin kuin, että sulla otetaan kertolasku ja sitten sanotaan, että tämä on todella, niin kuin, tämä on kaikkein kompleksisin. Sitä ei voi mitata. Sitten aina joku sanoo, että tämä on yksinkertainen peli, että siinä vaan tehdään jotain, ja kun ei sitä tajua siis. Se täytyy siis ymmärtää, että mikä siinä on ne hienoudet, jotta siitä voi oikeasti sit niin kuin nauttia pidemmän päälle. Totta kai vähän aikaa voi nauttia. Ja toi kompleksisuus ei tarkoita vaikeutta. Se, että mikä on vaikea, näytän aina, että mikä on vaikein urheilulaji. No se on aika lailla, että vaikea urheilulaji pärjätä on se, että missä on eniten harrastajia. Tai eniten totisia harrastajia. Koska siis siitä se tulee. Että se on niinku siitä osanottajien määrästä, että kuka on paras. Että jos on 10 harrastajaa, niin se on 1/10 mahdollisuus on maailman paras. Jos on 1 000 000 harrastajaa, niin se on 1/1,000,000, että on maailman paras. Se on aika selvä, mutta se on eri asia kuin se, että onko se niinku kompleksista. Et kyllä niin kyllä mä nyt sanoisin, että koripallo on kompleksisempi laji kuin 100 metrin juoksu. Koska siinä on vähemmän siis muuttuvia tekijöitä 100 metrin juoksussa. Eikä tämä ei tarkoita sitä, että se olisi jotenkin helppoa. Olisiko 100 metrin juoksu itse asiassa kaikkein vaikein laji olla maailman paras, koska siinä on eniten yrittäjiä. Sanoisin. Ainakin siinä on enemmän yrittäjiä kuin koriksessa. Ja tämä on siis se, että myöskin se, että tämä on myös ikään kuin ajattelua, että okei,
että mikä siinä omassa lajissa on siis se, että mikä siitä tekee, siis niinku, mikä siitä tekee kiinnostavan niinku loppujen lopuksi. Ja et niinku suuntautuuko se harjoittelu siis siihen, että mikä siinä siis niinku loppujen lopuksi on siis se homman niinku ydin. Et viedäänkö sitä siis, niinku, mikä siitä tekee niinku kiinnostavan ja millä siinä loppujen lopuksi niinku voittaa. Koska ne on usein kuitenkin sama asia. Tuossa on siis tässä on käytännön esimerkkiä näistä. Toi oli siis nyt mä en ole kyllä varma miten tuo Bernardin toi sukunimi, mutta se oli kuitenkin amerikkalainen urheilufilosofi, joka kyllä sit suurimmalla osalla käsittääkseni toimi siis Euroopassa. Mutta siis eri lajissa pitäisi olla siis erilaisia taitoja tarpeettomien esteiden ylittämiseen. Tarkoittaa siis, esteiden ei ole nyt konkreettinen tässä, vaan että se on 100 metrin juoksun tarpeeton este on siis juosta 100 metriä niin kovaa kuin lähtee, millä ei ole siis mitään käytännön merkitystä. Siis käytännön elämän kannalta. Ei se kukaan ole, niin kuin, että Usain Bolt kävi, sillä oli hyötyä siitä, että se kävi äkkiä kaupassa. Ei sillä ole siis mitään sellaista, niin kuin, sillä ei ole siis käytännön, se on irrotettu, siis se tekee siitä urheilua, että se on irrotettu siis niin kuin käytännön elämästä. Ei koriksen, niin kuin, ei korispelaajilla ole mitään hyötyä siitä, että ne osaa heittää sen 305 koriin sen pallon. Ei siitä ole mitään hyötyä. Siis niin kuin, tää on mahtava seuramies. Pystyy heittämään pallon tuonne kattokaan. Se on siis rajattu siihen urheiluun. Mutta tässä on nyt käynyt siis niin, että kun on tullut tämä suunta vie siis tänne kohti siis tätä kompleksisuutta. Ja tässä on ehkä myöskin se, että miksi tällainen vanha urheilukeskustelu, että nykyinen urheilun niin kuin kaupallinen maailma ei välttämättä siis niin kuin kohtaa, on se, että millä lisätään kompleksisuutta, ne tekee siis kiinnostavampia, usein siis parempia niin kuin TV-lajeja. No tuo jalkapallomaalivahti, se on siis ihan selvä, että siis se lisää sitä kompleksisuutta. Tämä on nyt vanha, tämä ei nyt ole mikään uusi sääntömuutos, mutta se, että kun siellä on 1 tai 2 pelaajaa kummassakin päässä yksi, niin jotka voi käsitellä palloa käsin, niin se lisää sitä siis erilaisten vuorovaikutusten määrää. Mutta mitä siellä on mahdollista siis tehdä sen sijaan, että kaikki pelaa jalalla. Sama siis sivuraja heitto, se lisää sitä. Se on aika sitkeä sääntö sekin. Hiihdon yhteislähtö verrattuna siis tuohon väliaikalähtöön, jossa ei ole niinku suora kilpailu, vaan tuolla lisätään se. Totta kai siellä saadaan myöskin kilpailut tietyn mittaiseksi näin, mutta se on myöskin siis se, että se lisää sen suoran vuorovaikutuksen määrää. Jousiammunta tai ammunnan finaalit, missä se aina verrataan niin kuin sitä laukauksen pistemäärää, ei niin kuin tämmöiseen absoluuttiseen pistetaulukkoon, vaan siihen vastustajaan. Tämä on hauska tämä sakki 960, kun se on siis tämä versio sakista, missä ne, mitä nyt on alettu pelaa, että ne arvotaan se takarivin niiden arvonappuloiden järjestys, jolloin sitä on niinku, lähetit pitää olla eri väreissä, kuninkaan pitää olla tornien keskellä, mutta se on muuten siis se arvotaan. Niitä on nyt sitten kai, se nimi on nyt se, että 960. Että niitä on 960 erilaista mahdollisuutta, että miten ne nappulat voi olla siellä takana, niin sotilaat on siis edessä. Mikä tarkoittaa sitä, että se on siis sieltä on siis tehty niin kompleksiseksi, sitä ei pysty siis ainakaan niin helposti tietokoneen laskemaan, että mitä siinä kannattaa tehdä. Tätä siis pelataan, siitä oli just se turnaus, jonka, mikä sen nimi on se, Magnus Carlsen vai Carlson, joka oli siinä mukana siis järjestämässä sitä. Mutta tämä on siis suoraan se periaatteessa sama idea, ottamatta nyt kantaa siihen, että onko sakki nyt urheilu ylipäätään, mutta se nyt on siellä kuitenkin. Kompleksisuutta vähennetään harvoin. Tämä yleisurheilun nämä jänisjuoksut on se, koska siinä ei enää kilpailla silloin niin kuin tavallaan sitä suoraan sitä toisia kilpailijoita vastaan, vaan niin kuin sitä tavallaan kaikki kilpailee sitä jänistä
tavallaan jäniksen perässä pysymiseksi, eikä sitä niin kuin tavallaan toisia vastaan, jolloin se vähentää sitä keskinäisen kamppailun merkitystä. Tämä oli johdanto-osuus. Nyt on 5 minuutin mietintäosuus oman lajin kannalta, oman valmentamisen kannalta. No, niin kuin mä sanoin, niin tämä ajattelu on hidasta hommaa, että ei tästä tarvitse edes päätyä mihinkään johtopäätökseen, mutta niin vähän aikaa me huilataan. Paitsi, että onko joku napakka kysymys? Lopuksi voi kysyä enemmänkin, mutta onko nyt joku napakka kysymys? Anna palaa. No, napakkaan sitten ihan saat määritellä, mutta tämä meidän rakas suomalainen huippu-urheilujärjestelmä, niin onko se järjestelmä vai onko se kompleksinen järjestelmä? Ja miten nämä 3 sun väitettä toimii mielestäsi meidän huippu-urheilujärjestelmä? No, kompleksinen järjestelmä, se on ihan varmasti. Se on selvä. Missä se oli 3 väitettä? Emme osaa sanoa. Mutta siis se on selvää, että se on niin kuin kompleksinen järjestelmä, jossa on vielä järjestelmiä niin kuin siellä järjestelmien sisällä. Että se on myöskin niin kuin hierarkinen järjestelmä. Mutta en osaa tämän paremmin vastata tähän kysymykseen. Mä olen hyvin pitkälle täällä niin kuin parketilla pyöriä, siis koripalloparketilla pyöriä. En osaa sanoa. Se on ihan hyvä kysymys ja sitä voi siis miettiä, mutta no. Siinä se pätee se itse organisoituvuus. Että tavallaan eri tasoilla se tulee, ei ehkä tiedä, kun tätä sattuneesta syystä on omassa laissa harrastanut tätä valmentamistapaakin, niin että sitä pystyy hyvinkin eri tasoilla. Eli seurat järjestäytyy, valmennustiimit järjestäytyy omalla tasolla, lajiliiton omat osastot ja muut, niin siinä tulee niitä elementtejä, jotka liittyy tähän kompleksisuuteen ja sehän on sellainen järjestelmä. Ja se myös pystyy, että vaikka se keskusliitto tai olympiakomitea tai muu loppus, niin kyllä se urheilutoiminta edelleen pysyy siellä. Ja tämä on tavallaan se yksi tunnusmerkki tai selkeä tunnusmerkki, mikä siinä on. Ja sitten tavallaan siinä mielessä varmaan vastaus on kyllä. Niin, siis tähän tulee valmennuksia eri tasoillakin, että pystytään laittamaan ryhmät tekemään itse hommia tai ohjataan vahvasti tai muuta, että siinä on monta eri juttua ja se homma kuitenkin onnistuu siinä. Ja, mutta tämä ykkönen osien välinen vuorovaikutus on ennakoimatonta. No, sä varmaan omasta kohdasta tiedät, että se on ennakoimatonta. On. Onko se pyrkimys siihen sitten? Se on jo heti ensimmäinen, mitä mä tuossa mietin. Toimiko se ylhäältä alas, että alhaalta ylös? Se oli vaan niin kuin siis heräs napakkana. No periaatteessa tietysti lajiliitot esimerkiksi toimii suoraan näin, että se lajiliitto vaikuttaa niiden seurojen toimintaan ja seurat vaikuttaa sen lajiliiton toimintaan. Se, että onko nämä balanssissa nämä asiat, se on sitten taas niin kuin toinen asia, että vaikuttaako seurat esimerkiksi tarpeeksi siihen lajiliiton toimintaan vai elääkö lajiliitto omaa elämäänsä, niin se on toinen asia. Mutta siis nämä kyllä siis pätee, koska se on kompleksinen järjestelmä joka tapauksessa. Nyt me huilataan 5 minuuttia, sitten me jatketaan. Nyt voi keskustella tai olla ihan hiljaa. Onko jollakulla, tuliko joku juttu mieleen, minkä haluaa jakaa? No sen verran mä tuossa ajan meillä naisten maajoukkojen valmennuksessa fysiikkavalmentaja ja Tessin niin joukkojen valmentajana, niin tämän kompleksisuuden ja näiden vuorovaikutusten määrä siinä sen ryhmän sisällä, jota tuossa sanoin, niin sitä arvoisin tässä miettiä, että kun niihin yrittää vaikuttaa, ja sitten siinä on kuitenkin ääretön määrä niitä, mihin ei voi vaikuttaa, kun emme me tiedä niitä muita vuorovaikutuksia. Että niin kuin, mihin sinne sitten kannattaa oikeasti sitä omaa aikansa käyttää. Noin. Me tulen tähän ihan kohta.
mä palaan tähän näin. Mä en nyt näihin koripallon esimerkkeihin, mä palaan tähän kysymykseen. Niin, okei, jos tästä lähtee, niin tää nyt on muitakin kysymyksiä voi esittää, mutta että okei, että siinä on joukkueet ensisijaisesti pelaa ja sitten suora vuorovaikutus vastustajan kanssa. Ja sitten miten tämä pitäisi näkyä lajiharjoittelussa, no se on siis äärimmäisen yksinkertainen tämä. Että se pitäisi näkyä niin, että se on vuorovaikutusta niin kuin vastustajan kanssa ja joukkue nimenomaan, mikä tarkoittaa sitä, että se vaan että jos pienpeli on, että se vähintään niin kuin 2 vastaan 2. Että silloin on, niin kuin, että on joukkuetoveri, jonka kanssa vuorovaikuttaa ja sitten on vastustajat. Tämä on hyvin yksinkertainen tämä, tavallaan tämä perus johtopäätös. Ja se tämä on se tähän kysymykseen palatakseni, niin että tavallaan tämä on se ratkaiseva ero, että jos lähtee tästä reduktionistisesta ideasta tai kompleksisesta ideasta. Se idea on se, että jos on reduktionisti, siis silloin tavallaan, tai sen tunnistaa siitä, että yrittää mahdollisimman paljon siis säädellä sitä. Siis mahdollisimman moneen asiaan siis puuttuu, siis miten se on että tavallaan että kaikki yksityiskohtiin. Ja se on työläs tapa, koska siinä tulee siis tehtyä paljon siis tarpeeton työtä. Koska ne monet asiat menisivät joka tapauksessa, siis, koska se joukkue itse organisoituu ja ne urheilijat itse organisoituu. Nyt kun esimerkiksi Aki kun sanoi, tai sovittiin, että me tuun tänne, niin ei Aki sanonut, että mulle ja Jyrille, että siitä Kouvolan kohdalta niin lähette sinne Heinolaan ja ei se sanonut mitään, vaan sanoi, että nähdään siellä sitten 11. Siis se on turhaa, koska se luotti siihen, että me itse organisoidutaan ja ilmestytään paikalle. Niin silloin se idea on se, että pitäisi siis mahdollisimman vähän, siis miettiä, että miten pääsee mahdollisimman vähällä, että mitkä tulee joka tapauksessa siis tehtyä. Mitkä joka tapauksessa siis hoituu. Et esimerkiksi pelissä, niin, jos vaikka koripalloharjoittelu, niin että käydäänkö kaikki mahdolliset syöttötavat esimerkiksi läpi, eli että kaikki tehdään joku, vai käydäänkö ensin pelaamaan ja sitten katsotaan, että mitä ne ei mahdollisesti osaa tai mitä se peli, mitä siihen tarvitaan lisää. Ja sitten jollain tavalla painotetaan niitä. Tämä on ratkaiseva osuus. Et kummasta siis lähtee, siis kummasta perusajatuksesta. Tämä on myöskin se, että miksi se ajattelutapa ei välttämättä siis muuta sitä käytännön toimintaa. Koska joku kun sanoo, että niin paljon kuin mahdollista, joku sanoo niin vähän kuin mahdollista, niin se voi olla täsmälleen sama määrä. Se ei välttämättä ole eri määrä. Esimerkiksi yksityiskohtia. Mutta se voi olla hyvin eri myös. Tämä on se, että jos tässä nyt jotain jää mieleen tästä hommasta, niin tämä on se oleellinen kohta. Ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi vuorovaikutuksen suhteen, niin se tarkoittaa sitä, että mahdollisimman vähän pitäisi puuttua mihinkään. Mahdollisesti jotain olosuhteita siis tehdä semmoisiksi, että ne edesauttaa sitä urheilua. Mutta mahdollisimman vähän, sillä että ne mahdollisimman paljon jää tilaa siis itse organisoitua. Tämä on ajattelu. Tätä me tarkoitin, että silloin alussa, kun me sanoin, että älkää ihmetelkö mitään kauhean äkkinäisiä muutoksia, vaikka joku olisi, että joku on hyvä idea, vaan että se vaatii miettimistä, että mitä se sitten loppujen lopuksi tarkoittaa. Mikä on mahdollisimman vähän, mikä on mahdollisimman paljon. Että jos on ollut tähän suuntaan kallella, että kauheasti on yksityiskohtia, kauhean yksityiskohtainen harjoitusohjelma tai pelikirja tai mikä ikinä. Jos on niin sitten, että olisiko se mahdollista, että sitä voi vähentää sitä ja päästä siis helpommalla ja saada helpompi lopputulos tai parempi lopputulos. Se on esimerkiksi se, vaikka nyt koripallon heittotekniikka, niin että jos sitä lähtee nyt opettamaan niitä kaikkia yksityiskohtia, niin ei se johda oikein mihinkään.
koska ei se oikein muutu se, kun siinä on nämä tämmöiset sisäiset liikemallit on niin voimakkaat, että ei sitä saa siis niinku tehdä tällaista perushyppyheittotekniikkaa, niin ei se muutu muuksi, siis niinku kokonaan muuksi, vaikka sitä miten näyttäisi. Ne kaikki on jollain tavalla, niinku, niin sitä voi vähän muunnella ja vähän saada niinku tarkoituksenmukaisemmaksi, mutta ei se kokonaan muutu. Et sitä on turha lähteä niinku kaikille sitä, että näin ja näin ja näin ja miten ikinä. Ei se kannata. Se ei siis tuota sitä, niinku, se voi tuottaa huonomman tuloksen. Et koska alkaa niinku tietoisesti säädellä niitä liikeratoja ja näin, ja se menee huonommin, ja sitten loppujen lopuksi palaa kuitenkin siihen aikaisempaan. Et se on helpompi lähteä siitä, että missä ollaan nyt, ja sitten mahdollisimman vähän niinku muunnella sitä, mutta tarvittaessa siis niinku tehdä jotain muutoksia tai edesauttaa niinku harjoittelua. Et vähän toisenlainen on se tulisi se heittotekniikka esimerkiksi. Tämä sopii siis tämä sopii kaikkeen, myös siis näihin niin kuin kentän ulkopuoliseen vuorovaikutukseen. Et nyt näitä viimeisiä joukkueita, mitä me on valmentanut itse, niin emme ole puuttunut mihinkään koskaan, siis ollenkaan. Vaan me on niille kapteeneille sanonut, että tulette silloin sinne ja sitten tehdään näin ja sitten loput hoidatte itse. Mutta ei se tietysti kaikilla onnistu, tai kaikissa ryhmissä onnistu, mutta jossain se onnistuu. Ja sitten se on mahdollisimman vähän. Mutta se voisi olla myöskin liian vähän, riippuen siitä joukkueesta. Että voisi se joukkue olla sellainen, että ne tulkitsee sen niin, että tässä voi olla kuin elopellos aamuyöhön asti kilpailumatkalla. Voisi se olla niinkin, ja silloin se olisi liian vähän. Että ei se ole sääntö, mutta se on niin kuin, että mahdollisimman vähän, riippuen siitä, että minkälainen se ryhmä tai se urheilija on. Ja tämä on myöskin, että niin kuin, vaikka nuo termit on, niin kuin, voi olla, että ne on jonkun mielestä monimutkaisia tai muuta, niin eihän niitä, mä sanoin ensin sen niistä termeistä, että niin kuin se kompleksinen järjestelmä, eihän niitä ole olemassa siis missään. Nehän on käsitteitä. Ei käsitteet ole olemassa. Siis ei missään ole siis niin kuin kompleksista järjestelmää, joka on nimeltään joukkue, vaan se on tapa jäsentää sitä, niin kuin tapa ajatella sitä. Ja se voi olla, että se nyt vaikuttaa hyvällä tavalla, mutta jos se nyt vaikka 20 vuoden päästä se pitäisi olla parempi tapa ajatella sitä, mutta nyt se vaikuttaa hyvälle. Ei sitä ole olemassa missään sitä, eikä sitä reduktionismia ole olemassa siis sellaisena. Se on ajattelutapa. Ei sitä ole niin kuin konkreettisesti olemassa siis missään, vaan se on tapa ajatella sitä. Ne ihmiset on tietysti olemassa, joukkue on olemassa, mutta sitä järjestelmää ei ole sinänsä olemassa. Se on niin kuin käsite. Ja sen takia se on oleellista, että tässä se, niin kuin se varsinainen niin kuin pihvi on. Siis se, että kun se peli on vuorovaikutusta, niin sitten pitäisi opetella vuorovaikutusta, ja vuorovaikutusta opetellaan vuorovaikuttamalla, tai opitaan vuorovaikuttamalla. Ja silloin se harjoittelu pitäisi koostua siitä vuorovaikutuksesta koripallossa ja näissä muissa invaasiopeleissä. Sitten se on eri asia kuka se oli cheerleading valmentaja? Mulla on tää, kun mulla on tää Dragonsin paitakin, kun meidän yksi lapsi on siellä, niin ei siinä tietysti tarvitse sitten vastustajan kanssa nyt vuorovaikuttaa. Kun ei ne osallistu siihen kilpailusuoritukseen, vaan siinä vuorovaikutetaan koko ajan sitten taas niiden joukkuekavereiden kanssa. Ja se on niin kuin se, mikä siinä on ratkaisevaa. Ja se on eri asia kuin se, että niin kuin tämän koripallo. Nämä esimerkit on siis koripallosta. Siis tuo scrimmage tarkoittaa siis sitä 5-5 vastaan peliharjoituksissa. Ja se on niin kuin se perusmuoto, koska se on kaikkein suorimmin se pelisuoritus. Ja sitten tavallaan, että siitä katsotaan, että mitä sitten muuta tarvitsee tehdä. Shoot me. Kysymys cheerleadingissä on vuorovaikutuksessa yleisön kanssa. Siinähän huomioitetaan yleisöä. Miten tämä... No, se on niin kuin... Se on erittäin hyvä kysymys ja se on miten nyt sanoisi?
silloin pitäisi siis tavallaan niin kuin, teoriassa, en sano, että se on näin käytännössä, tämä on taas mun niin kuin omaa järkeily, mutta siis sitä pitäisi harjoitella siis toisin sanoen esiintymällä. Ei sitä oikein niin kuin vuorovaikutusta yleisön kanssa ei voi harjoitella muuten kuin olemalla vuorovaikutuksessa yleisön kanssa, siis tavalla tai toisella. Ja vuorovaikutus vastustajan kanssa ei voi harjoitella muuten kuin olemalla vuorovaikutuksessa vastustajan kanssa, tavalla tai toisella. Ja sitä se siis tarkoittaa tuo ensimmäinen kohta, että se on niin kuin se, mistä siinä lähdetään. Se on se perusoletus. No sitten aina ei voi pelata, siis monesta eri syystä ei voi pelata siis koko aikaa. Se on siis uuvuttavaa ja se käy siis niin kuin siinä on tämä vähenevän tuoton laki, että se tuottaa aina vähemmän kuin mitä enemmän sitä tehdään. Ja sitten käytetään jotain harjoitteita, mutta avoimia harjoitteita, koska se on avoin se laji, siis siinä ei tiedetä miten se tapahtuu, vaan täytyy reagoida. Ja jotta voi reagoida, olisi 2 puolustajaa ja 2 hyökkääjää, useimmiten kollektiivisesti, siis joukkueena. Et ei ole vaikka että se on vaikka juoksukilpailu, niin että se ei ole yksin, vaan kun se on joukkueen laji, niin se on joukkueena. Se ei ole siis niin kuin, että kaikki spurttaa tonne ja kuka voittaa, vaan se, että ne on vaikka parit tai 3 ja sitten juostaa ja sitten katsotaan, ja se on kollektiivi, joka voittaa tai häviää. Sitten tästä voisi päätellä, että jos on yksilölaji, niin pitäisi tehdä yksilökilpailuja tämän logiikan mukaan. Se, että onko se hyvä idea vai ei. Mutta tässä on se, että kamppaillaan kollektiivisesti. Sitten syöttäminen, sijoittuminen, ajoitus, siis vuorovaikutusta siis niiden pelaajien kesken. Et esimerkiksi se, että eka mitä harjoitellaan, jos oikein aloittelijoita, niin ei harjoitella ensin pomputtamista, vaan syöttämistä, koska se on vuorovaikutus sen joukkueen kaverin kanssa. Mä vaihtelen pareja joukkueita, jotta kaikilla on niin kuin mahdollisimman paljon vuorovaikutusten joukkueita. Se ei ole vaan siis, niin kuin, että jos aina saa valita parit, niin on ne useimmiten valitsee joku tietyn ihmisen sieltä aina, jolloin se ei edes auta sen joukkueen vuorovaikutusta optimaalisesti, vaan silloin vähän voi niin kuin lukkiutua se koko homma. Ja sitten toi viimeinen, anna ohjeita mahdollisimman vähän, mutta aina vähempää. Kun tämäkin voi nyt, että mahdollisimman paljon annetaan itseorganisoituvuudelle tilaa, mutta ei enempää. Vaan että se täytyy johonkin pisteeseen, sitä täytyy niin kuin, jossain kohtaa sitä täytyy puuttua siis peliin. Jossain kohtaa se valmentaja täytyy sanoa, mutta mahdollisimman vähän. Koska se on tehokasta ja siis niin kuin vie vähän aikaa, jos ne tekee itse sen. Niin kuin löytää sen saman ratkaisun. Mutta jos ei löydä, niin silloin se valmentaja täytyy tehdä jotain, jotta päästään siis eteenpäin. Ei pelaajat keksi siis pelijärjestelmiä esimerkiksi. Että miten pelataan tai miten hyökätään. Ei se tapahdu silleen. Vaan valmentaja sanoo, että miten tehdään. Ja sitten katsotaan, jos sitä jotenkin muutellaan tai jotain. Ja sitten tavallaan tämän vastakohta on tuo kohta 6. Siis tekninen virtuositeetti. Sitten jos täytyy olla niinku oikeasti taitava, se on oleellista, koska silloin voi olla siis niinku useammalla tavalla siis vuorovaikutuksessa vastustajan kanssa. Et jos ei ole mitään muuta syöttöä kuin tälle rannesyöttö, niin se aika paljon rajaa sitä, että mitä voi tehdä. Siis se vaan voi syöttää näin. Et sen takia täytyy olla siis, mitä teknisesti taitavampi on, niin sitä useammanlaisessa niin vuorovaikutuksessa voi olla. Ja silloin se tekninen virtuositeetti on myös oleellinen. Sitten siinä tulee se kysymys, että miten nämä kohta 6 ja kohta 2 sovitetaan yhteen. Siis miten voi tulla tekniseksi virtuosiksi niin, että samaan aikaan on koko ajan niin kuin vuorovaikutus jonkun kanssa, ettei siis pääse tekemään siis sitä perinteistä 1-0 vastaan harjoittelua. Nyt tähän mulla ei ole valitettavasti tämä on minusta oleellinen esimerkki. Mä kerron tämän, vaikka en muista tätä lähdettä, mä olen hukannut sen lähteen. Mutta pointti on se, että se oli siis orkesterista, siis sinfoniaorkesterista, jossa tehtiin se tutkimus, että
Koska siinä ilmeisesti tapahtuu siis niin, että se helposti jää se tekninen taso sille, missä on ollut silloin, kun pääsee siihen orkesteriin soittamaan. Sitten se tutkimuksen aihe oli siis se, että pystytäänkö niin kuin tämmöisellä henkilökohtaisella opetuksella parantamaan sitä yhteissoittoa niin, että sen kuulee sen tuloksen. Ja näin kävi. Ja mä olen pahoillani, mä en muista sitä, mulla ei ole sitä lähdettä, mutta se idea oli se, että sillä pystyttiin parantamaan sitä niin, että kun sitä jälkikäteen kuunneltiin, että pystyi siis nämä asiantuntijat erottamaan sen tämän yksittäisen niin kuin virtuositeettiharjoittelun tuloksen siitä, mitä se oli aikaisemmin. Vaikka se yhteissoitto tietysti useimmiten niin kuin ei ole siitä kiinni. Jolloin tämä voi olla esimerkiksi just cheerleadingista, mitä on siis, missä toimitaan joukkueena, mutta ilman vastustajaa, jossa se voi tulla niin kuin oleelliseksi se kysymys. Periaatteessa tähän koskee tämä vuorovaikutus myös niin välineisiin ja alustoihin ja muihin. Eli tavallaan niidenkin hyödyntäminen, vaikka telinen voimistelussa, niin kun puhutaan systeemistä, niin se pelkästään voimanharjoittelu muuttaa sitä, miten se liikennopeutta, joka tarkoittaa, että pitää muuttaa kaikkea muutakin siinä kehossa ja mahdollisesti pystyy tekemään sitä, niin tähän voi ajatella sitä vuorovaikutusta niinkin pitkälle, että samaan ajatukseen liittyen. Siinä on siis kaksi puolta, siis siinä, tai kaksi tavallaan eri asiaa. Siis toinen on se, että siis tämä suora vuorovaikutus niin kuin ympäristön kanssa, joka on ratkaiseva siis esimerkiksi ulkolajeissa, että missä se olosuhde siis muuttuu ja silloin on ratkaisevaa opetella siis toimimaan siis niissä, siis että jos sataa, niin sitten harjoitellaan sateessa, jalkapallo esimerkiksi. Mutta ja sitten toinen homma on sitten se, että miten niin kuin tällä fysiikkaharjoittelun niin kuin fyysisten ominaisuuksien kehittämisellä, miten sillä voidaan sitten loppujen lopuksi, minkälainen se ketju on, että päässään sitten siihen joukkueen suorituksen kehittymiseen. Ja se on aika monivaiheinen ja me on jättänyt sen nyt tästä, se on kokonaan toisen jutun aihe. Se, että, koska se on aika monimutkainen se, ja se usein, niin kuin, että okei, nyt se on saanut lisää voimaa, nyt se varmaan pelaa paremmin. No ei se välttämättä pelaa paremmin tai tee mitään suoritusta siis paremmin, vaikka se olisi tärkeä ominaisuus sen suorituksen kannalta. Se ei välttämättä siirry siihen silti. Et jos vaikka otetaan helppoja merkkiä, jos koripallo vaikka niin jonkun kestävyys kehittyy, se on kestävyysarvo, se on VO2 nousee, se on oleellinen kyllä. Mutta jos se nousee, ei se välttämättä paranna sitä pelisuoritusta, jos se pääse pelaamaan 3 minuuttia lopussa, niin ei se välttämättä ole siis yhtään sen parempi, että se ei niin kuin välttämättä ole se kynnys, mikä siinä on niin kuin sen suorituksen kannalta. Sitten on vielä toi vihoviimeinen juttu, niin siis toi, miksi tämä kompleksinen, tämä ajattelutapa, miksi se on niin kuin tähän reduktionistiseen ideaan verrattuna. Siis hyvin yksinkertaisesti, että koska se on ekologisesti rationaalisempi, siis se vastaa paremmin sen ilmiön luonnetta. Että se ei ole, joukkue ei ole Sunilan tehdas, eikä se ole McDonaldsin toi keittiö, vaan se on koripallojoukkue, jonka tarkoitus on voittaa toinen joukkue. Silloin silloin sitä kannattaa myöskin lähestyä ja siis ajatella sillä tavalla. Jos sitä ei ajattele sillä tavalla, niin sitten voi harkita, että pitäisikö ajatella omaa ajattelua tai siis omaa lajia niin kuin vastaavalla tavalla, joka on sitten erilainen kuin koripallossa tämä ajattelutapa. Tämä oli muuten viimeinen dia. Et nyt mä haluan kysyä anna palaa. Edellisestä ja ehkä sitä edeltävästäkin, niin sitten jos joukkue on taustaltaan tullut tämmöisestä hyvin paljon ylhäältä johdetusta, ennalta määrätyistä harjoitteista ja he siirtyy tämmöisiin avoimiin harjoitteisiin ja neuvotaan mahdollisimman vähän ja siinä tulee joukkueen sisällä turvattomuuden tunne kautta sekavuus siitä, että eikö meitä nyt johdetakaan kautta anneta sitten niin kuin ohjeistusta. Kauan siinä menee heidän sopeutua, onko semmoista niin kuin käsitystä siihen, että he sopeutuu tämmöiseen omaan avoimeen
Tämä kompleksisen järjestelmän, mitä me en ehkä sanonut tai en ainakaan painottanut riittävästi, on se, että se valmennus lähtee siis aina, se oleellinen kohta on se, että se lähtee siitä, missä se järjestelmä on nyt. Se ei lähde siis mistään tavallaan sellaisesta ennakko-oletuksesta, että minkälainen se joukkue on. Sen takia mä sanoisin sen, että se on, ei pidä kauhean äkkiä vetää johtopäätöksiä, että mitä kannattaa tehdä, vaan että se lähtee aina siitä, missä se on nyt. Ja sitten pitäisi tällaisessa kohtaa miettiä, että vielä se on taustaltaan erilaisia. Sitten vaan miettiä, että miten sen saa siis menemään siihen suuntaan, että se muuttuu itse organisoituvammaksi. Että mitkä ne toimenpiteet on. Ei siihen ole tällaista yleisen tason vastausta, muuta kuin se, että se on se suunta ja sitten katsotaan, että missä se on nyt. Ja että mikä siinä alkaa menee pieleen, jos alkaa menee joku pieleen, niin mikä se on. Ja sitten, että miten siihen pystytään puuttumaan ja mitä siinä täytyy olla sitten siis tällaisia ohjeita tai rajoitteita, jotta se siis lähtee toimimaan. Mutta se oleellinen kohta on mielestäni, että ei ole hirveätä oletusta, että mikä se on. Koska sitten joskus ne voi olla iloisia, että kerrankin ei sanota joka sormen asento, miten se pitäisi olla. Se voi olla vapauttava kokemus, se voi lähteä menemään hyvin. Tai sitten se kun on jo ollut se muutos toiminnassa ja tämä vuosi 2 ja sen jälkeen, että on semmoista sekavuutta siinä tilanteessa, niin miten siihen puuttua sitten vielä? No jos se menee sekavaksi, sitten täytyy lyödä lisää rajoja. Ja sitten koettaa saada se silleen, että se lähtisi menemään siihen suuntaan itseksi. Eihän ketään voi pakottaa huipulle. Et kyllähän se nyt huippu-urheilijoita yhdistää siis se, että ne on itse organisoituvia. Se on välttämätön. Että tavallaan se, että jos meinaa sinne saada, niin kyllä jollain tavalla täytyy saada aikaa se muutos. Että jos haluaa, että ne on, ja varsinkin, että jos haluaa, että harrastus jatkuu. Koska ei ne sitten jossain vaiheessa, jos ei enää isä ja äiti tuo, niin sitten ne itse organisoituu jonnekin muualle kuin sinne harjoituksiin. Siinä käy silleen. Oliko meillä muita juttuja? Sano vaan. Se tulee tuossa, ensinnäkin paljon samoja ajatuksia ehkä mitä itselläkin, mutta sitten miettii tuossa, että muuttuuko se sitten, jos tavallaan ollaan ihan siellä kilpaillaan tavallaan huipulla, vaikka siinä koripallossa ja sitten junnupuolella myös käsittääkseni mukana. Joo. Muuttuuko se sitten tavallaan siellä 12, 14, 16, 18? Onko se tavoite eri, kun sanoit, että koripallossa yritetään voittaa sitä peliä? Muuttuuko se tavoite sitten siellä, että tavallaan jotenkin ajatellaan, että nyt yritetään näitä kun sehän on aika paljon tätä puhetta, että yksilöitä koitetaan kehittää. No, joo. Tuleeko kulma vai onko se että tämä sama reitti? No, musta se ajatustapa on siis täsmälleen sama. Ja siis eihän koriksessa, niin eihän se yksilötaitohan toimii siis tehokkaasti joukkueessa. Et ei sitä voi irrottaa siitä kontekstista. Se on aina siis se. Ei sen tavallaan, että se yksilön kehittäminen, että musta se on väärin käsitys. Siis se, että voitaisiin hirveästi erottaa se ja tehtäisiin jotain erityistä teknistä harjoittelua 1-0 vastaan tai erillään siitä. Vaan että se oleellinen kohta on siis oppia toimia siis siinä joukkueessa ja toimia sen hyväksi. Ja sitten se jollain tavalla, totta kai ne siis on erilaisia, tietysti juniorien harjoitukset ja aikuisten harjoitukset, mutta ei se perusajatus siitä siis muuksi muutu. Se on sama se voittamisen ajatus, niin en tiedä, siis mun mielestä se siinä on jotain tällaisia lisärajoituksia että tässä junioritoiminnassa, vaikka että kaikki pelaa, että miten nyt on sovittu. Että totta kai nyt, että jos on 10-vuotiaiden joukkue, niin kyllä nyt lähtökohtaisesti kaikki pääsee pelaamaan, eikä se valmentaja sano, että tämä on muuten kompleksinen järjestelmä, että tähän kuuluu nyt se, että me tavoitellaan voittoa, sinä istut siinä. Ei tämä, vaan se on että sitten meillä on ne jotkut rajoitukset, joiden mukaan toimitaan. Ja sitten koitetaan niiden puitteissa siis koitetaan voittaa. Ja sitten totta kai voidaan täydentää sitä tämän yksilökehityksen kannalta. Totta kai voidaan siis täydentää siis sitä joukkueharjoittelua jollakin ja yksilöllistää sitä. Mutta se on aina se idea se, että se opettaa loppujen lopuksi toimimaan siinä tehokkaana osana sitä joukkuetta. Ja tässä tulee siis se, just mitä mä sanoin, se individualismi ja kollektivismi, se ero.
Et se niinku tavallaan tää on joille erittäin vaikea siis niinku tavallaan mieltää, että se on niinku näin. Ja tämä on erittäin yleinen kysymys, minkä sanoin, että se on käytännössä aina, että jos mä olen puhunut sen, joku siis kysyy, että mikä se on. Ja mun mielestä tämä on niinku tää on lievästi epäselvä vastaus, mutta kun ei se tähänkään ole niinku, että se tehdään täsmälleen näin, vaan se riippuu siitä tilanteesta, että missä se niinku tapahtuu. Vastaisiko tämä just about? Okei. Onko meillä yhteen kysymykseen vielä aikaa? Onko kahteen? No, sano. Ihan vaan siis tuli mieleen just ottaa tuon substanssiajattelun, että joukkue oliona sinänsä. Onko valmentaja tavallaan, jos puhutaan valmentaja, onko se osa sitä oliota vai? Niin. No me jätin, tämä on just hankala kysymys, me jätin tämän niin kuin pois tästä kokonaan asioiden virtaviivastamiseksi, että valmentajahan on ja ei ole. Että se on siis samaan aikaan niin kuin se on niin kuin kaksoisrooli, että se on tietysti osa joukkuetta, että se on siellä joukkuekuvassa tärkeän näköisenä puku päällä, mutta samaan aikaan se on se, joka niin kuin tavallaan ohjaa sitä joukkuetta ja se tekee tästä tavallaan. Tämä on vaikea kysymys, siis tästä tulee monia niin kuin erilaiset, kun joukkueet on hyvin erilaisia sen suhteen, mikä se valmentajan rooli on, että onko se niin kuin esimerkiksi myös jonkun isä tai äiti tästä joukkueesta, vai onko se ulkopuolinen palkattu valmentaja. Siitä tulee monenlaisia niin kuin kysymyksiä, mitkä täytyy ottaa huomioon siinä käytännön toiminnassa. Mutta siis se vastaus tähän kysymykseen on se, että se sekä on, että ei ole, riippuen siitä, että minkälaista niin kuin hierarkiaa tässä niin kuin, minkälaista hierarkiasta puhutaan. Sano vaan. Tässä on toistu hirveän monesti tänä sana vuorovaikutus ja ajatus siitä, että kun itse tuun tästä lukion puolesta, mutta taas harrastuspuolesta tuun ihan pienistä lapsista ja mitä urheilukenttää seuraa, niin hirveän useasti monesta seurasta löytyy fysiikkavalmentaja ja löytyy psyykkinen valmentajakin tänä päivänä, mutta sosiaalista valmentajaa ei löydy. Olisiko tämmöiselle paikka urheilussa? No, me lähdettäisiin tekemään niin alusta asti sitä, että me pyrittäisiin rakentamaan se vuorovaikutus. Mä kuvittelen, että ihmisolennolla vuorovaikutus liittyy jollain tavalla sosiaalisuuteen ja ehkä jopa sosiaalisiin taitoihin. Mutta ikinä en ole kuullut urheilujoukkueen sosiaalisesta valmentajasta, vaikka periaatteessa varmasti kaikki valmentajat jollain tavalla on, mutta pitäisikö se tuoda jotenkin vielä niin kuin erikseen? No, joo, ja sitten voidaan kysyä siis muutenkin siis tätä jakoa, että pitäisikö. Tämä on ihan aiheellinen kysymys. Sitten toisaalta on myöskin se, että tästä tulee myöskin se sama kysymys, kuten että onko valmentaja osa joukkuetta, niin se tulee myöskin se, että tavallaan, että mitä ne tukihenkilöt, mitä ne tekee, että mikä se niiden rooli siis niin kuin on siinä ja miten ne niin kuin edesauttaa tätä, koska tässä siis selkeästi se kaikki on niin kuin siinä tavallaan siinä. Se koko fokus on siis siinä joukkueen, tässä koriksen tapauksessa joukkueen suorituksessa ja siinä koitetaan voittaa sitä, niin kuin mahdollisimman hyvin pelata. Niin se, että miten ne niin kuin edesauttaa ja miten se saadaan niin, että siitä ei tule siis reduktionistista siis sit hommasta. Esimerkiksi fysiikkavalmennuksesta, tietysti kun sitä mitataan fyysisillä mittareilla yleensä, niin sitä, että miten se auttaako se sitä niin kuin optimaalisesti sitä itse lajisuoritusta, joka pitäisi olla se lopullinen päämäärä, niin edesauttaako se sitä? Sitä mä nostan vielä siihen, että kollektiivisesti voitetaan tai joukkoina voitetaan, niin siinähän on pieni paradoksi tämmöinen lasten urheilu vaikka alle 10-vuotiaat, jossa esimerkiksi lopputulosta ei lasketa eikä määritellä. Lapselle ainoa palkinto on se, että minä teen itse maalin, hän saa siitä hyvää. Niin kyllä siinä niin aika taitava saa siellä sisässä olla perustellakseen, miksi me yritetään joukkueena voittaa peliä, jota me ei voi voittaa, kun ei lasketa lopputulosta. Kyllä. Niin onhan se on. Mutta se, että mitä niitä keinoja, että kuka olisi perehtynyt siihen, että mitkä ovat ne niin sosiaalisen kasvattamisen keinot siinä tilanteessa, jolla luodaan sitä ympäristöä, jossa se vuorovaikutus toteutuisi, jossa se kollektiivinen niin tavallaan joukkueena pärjääminen olisi niin arvo itsessään, niin se, että kuinka paljon semmoisia on niin ja miten se tehdään vaikka alle 10-vuotiaiden konkreettisella ajattelulla varustetun lapsen niin mielenmaisemalla. Tämä
Tämä on hyvä kysymys, se jää tänään ratkaisematta valitettavasti. Ei, se on hyvin aiheellinen kysymys. Mutta silloin tullaan siis näihin hierarkiaan ja silloin tullaan näihin lajiliittojen määräyksiin ja siis, tai alueiden määräyksiin tai mistä se ikinä on tullut se, niin kuin se, tavallaan se kilpailujärjestelmä. Sano vielä yksi kysymys, otetaan vielä. Sano vaan. Mulla ei ollut kysymystä, vaan tuohon ajattelen, että se lajivalmentaja on kuitenkin eniten niiden urheilijoiden kanssa. Ja mun mielestä olisi tärkeää, että sillä lajivalmentajalla on se kyky olla erityisesti siinä vuorovaikutuksessa ja ohjata sitä vuorovaikutusta. Näin se on. Eli mä näkisin, että se valmentaja tarvitsee sitten joku coachin, jos ei se osaa olla sitä vuorovaikutusta tehdä. Ja just se, miten se valmentaja sit löytää nuo kaikki perustelut ja muuta, niin sehän on sit sitä, mitä valmentajana minä niin kun itse haluan tai mihin mä haluan kehittää niitä, niin sillähän tavalla mä pystyn perustelemaan myös sitä asiaa. Okei, mä sanon viimeiseksi vielä sen, että mikä olen unohtanut sanoa, niin on se, että jos joku on kiinnostunut tällaisesta joukkueen niin invaasiopeleihin liittyvästä, niin menkää katsoa, siellä on netissä on mahdollisenharjoitteluseura.fi. Mahdollisenharjoitteluseura.fi. Olen sen puheenjohtaja, se on tällainen invaasiopeleihin, siellä on eri lajeja kyllä. Meillä on 2 kertaa vuodessa on nettiseminaari, jossa on ollut välillä jopa nimekkäitäkin esiintyjiä ja seuraava on kesäkuussa. Siellä on ollut, nyt meillä seuraavaa ei ole vielä, mutta siellä on ollut Mika Lehkosuo ja Antti Pennanen ja ketäs muita meillä on ollut. No ne on ollut ainakin täältä nimekkäämmästä päästä. Niin kattokaa se, että jos jotain kiinnostaa, siellä on siis ideana esitellä uudenlaisia niin kuin ajatuksia ja harjoitusmenetelmiä invaasiopeleistä, mutta se on nimenomaan siis näille niin kuin invaasiopelivalmentajille. Se mainoksena menköön nyt. Kiitoksia kaikille.